Jos täytätte mun lasini, niin tahdon kertoa surullisen tarinan, jol ei oo vertoa. Se on laulumeri rosvosta Roope nimeltään. Hän sydämiä särkimissä joutui kiertämään. Hän kaunis oli kasvoiltaan ja nuori iältään. Ja opetuksen saanut oli omalta isältään. Vaan tyttö, jota lempi, hän oli petturi. Ja siksi tuli Roopesta nyt julma ryöväri. Viel Itämeren rannikot ne Roopen muistavat. Ja naiset Pietarinkin vielä päätään puistavat. Ja Suomenlahden kaupungit tuns Roope ryövärin. Ja suuri oli pelko vielä Kokkolassakin. Ei neito Viron rannikon unhoita milloinkaan, kun rosvo Roopen kanssa hän joutui kapakkaan. He söivät mitä saivat ja joivat tuutingin, ja tyttö poltti sydämens, mut Roope sykari. Ei tiennyt impi olla niin kuin oli laitansa, kun rosvo Roope pestäväks vei hälle paitansa. Yks nappi oli irti, hän ompeli sen kiinni, ja samalla hän ompeli myös sydämensä siin. Sai Roope viimein palkkansa, hän on nyt Suomessa. Jossain jokivarressa lien lossivahtina. Hän leskeneessä nöyrtyi ja joutui naimisiin. Ja sillä lailla rosvo Roope hiljaa hirtettiin.